15. Neljäs lähtö on toinen Toto 65 kohdettaman illan Magic Mondayssa. Ryhmäaja kylmäverisille enintään 9000 voittaneille 2100 metriä. Lähtö on käsiohjelman mukaisena. Suosikkina matkaan 10 piiron tuisku, jota rastittu lähes 40% Toto 65. Lähtöot on liikkeelle starttiin matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys. 2 Jenny Lumikyhvi liikkeellä, sen rinnalla 4 Sarina Sanni. Tämän rinnalla hehkuttaa 5 Metku Mainio. Kiihdytyksen ulkoradoille laukkaa 8 Teppana. Ensimmäiseen karteeseen mennään ja 4 Sarinan Sanni hakee ensimmäiset keulat. 5 Metku Mainio on sen rinnalla, vaatii vauhtia. 7 Kipinä Rolls pääsee puikkaamaan toiseen ulos. Johtavan takana 2 Jennin Lumikki. Sitten sisärataa kolmantena ravaa 1 Piispalan Heko. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle 6 Sepori kolmantena toista rataa pitkin. Kärkipaikalla jatkaa 4 Sarinan Sanni. Siellä 6 Sepori on kääntänyt neljänteen sisälle ja nyt kiertää 7 Kipinä Rolls johtava rinnalle ja avauspuolikas 27,0. Hyvää vauhtia on pidetty ja laukkaa 1 Piispalan Heko kolmannesta sisältä ja se puolestaan ulkoradoille. Siellä on laukannut alkumatkasta myös 12 Vilju. Jäänyt paljon muistaa. Nyt rintarinnan 4 Sarinan Sanni, 7 Kipinä Rolls. Tätä kaksikkoa seuraa 2 Jennin Lumikki. Kun runsaat 1300 metriä matkaa maaliin, 5 Metku Mainio on kolmas sisällä, 4 sisällä, 6 Sepori. Kaadutaan hetken kuluttua etusuoralle, 9 varoitus tulee toista rataa Seporin rinnalla, sitä seuraa suosikki 10 piiron tuisku ja se kääntääkin nyt kirin kolmannelle, kun etusuoraa tullaan 1200 metriä vajaaton matkaa maaliin. Kärsä jatkaa numero 4 Sarinan Sanni, 7 Kipinä Rolls on rinnalla ja 1000 metriä tälle kaksikolle, 28.0 tasaista on menty ja 10 piiron tuisku pääsee etenemään toiseen ulos. 2 Jennin Lumikki seuraa johtavaa, sitten 10 metriä rakoa 9 varoitusta, kanan 11 Seeking, 5 Metkumaan ja sisärataa rinnallaan 8 Teppana, sitten rinnakkain 6 Sepori 3 pyöriä. Näistä parinkymmentä metriä laukkaa 12 Vilju. Tallikaarteesta on 800 metriä matkaa maaliin ja 4 Sarinan Sanni on johtanut juoksun jokaista metriä. Siellä on haparannut laukannut 7 Kipinä Rolls, jatkaa nyt kolmatta kärjen tuntumassa. 10 piiron tuisku näin toista rataa ensimmäisenä, takanaan 9 varoitus toisessa ulkona. 2 Jennin Lumikki seuraa johtava ja 11 Siikin kolmas sisällä ja 8 Teppana on edennyt kolmanteen ulos. Jo viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja 4 Sarinan Sanni jatkaa kärkipaikalla sille kolmas puoli. 32,5. Viimeiset 500 metriä käynnistyy ja 10 piiron tuisku on nyt aivan kärkihevosen rinnalla ja vaatii vauhtia. 2 Jennyn Lumikki on johtama takana, 9 varoitus toisessa ulkona, näitä kiertää 3.7 Kipinä Rolls. Ja kolmannelle on kääntänyt myös 8 Teppana, 11 Seeking on kolmas ulkona ja pääporukassa viimeisenä 3 pyöriä Viisingi. Se yrittää jo neljättä kohti kärkeä. Jossa 4 Sarinan Sanni puolustaa johtopaikkaa numeroa 10 piiron tuisku vastaan. Piiron tuisku lähti rauhallisesti matkaan kilometrin kohdalla, kiersi toiseen ulos ja on nyt iskenyt viimeistä 500 metriä painetta numerolle 4 Sarinan Sanni. Ja loppusuoralle tullaan, yliotteen on saanut 10 piiron tuisku, 4 Sarinan Sanni on sisällä kakkosena, mutta 10 piiron tuisku suosikki kärkeen ja tekee saman tien eroa muihin, kun 100 metriä matkaa maalin on ylivoimainen tähän toiseen Toto 65 kohteeseen. Sitten tulee tasainen rintama, 9 varoitus punnertaa kakkoseksi, mutta ylivoimaa 10 piiron tuisku. Viimeiset 500 metriä 29.0 ja nyt on viidennen lähdön esittelyyn aikaa 14 minuuttia. Lähdössä 4 keskeyttivät numerot 1 Piispalan Heko ja 5 Metku Mainio. Muistuttaa, ei nyt ravi tyyliltään, mutta olemukseltaan, kun näytetään vähän isäänsä Tureja. Ture oli pikkusen pätkän nopea itse, että isäori, että no, tässä on kyllä voimaa ja vauhtia molempia, että näytti, että se oli tänään semmoista varman päälle ajoa joka paikassa, että ei jätetä mitään sattumanvaraa, että tallikurvinkin oli hyvä, että siinä Kipinä Rolls oli vähän tuntumassa ulkopuolella ja siinä ajoi vaan Timosenkin varman päälle ja
Sarina Sannilla ei ole monesti tuosta keulapaikalta se veto ihan perille kestänyt, eikä voi kestänyt nytkään. Lähdön neljä voittajaksi vahvistetaan 10 piiron Tuisku Timo Tuominen, kilometriä 29.7. Seuraavalla kerralla 1% pelattu. 29.0 viimeinen puolikas vai? Sanoinkohan mä sen jo aikaisemmin, nyt en ole enää ihan varma itse, mutta eipä sillä ole väliä. Sieltä kuitenkin toisen Toto 65 kohteen voittaja astelee kohti. Oli isänsä leimää muuten varoituksessakin, se oli Apassista, kun oli tuossa takana äsken. Alla ja oliko mitään ongelmia tuossa kiihdytyksessä? No pikkasen, kun tuonne auton taakse mentiin, niin siinä vähän niin kuin peitsillä vähän kävi, mutta sitten korjasi kuitenkin raville itsensä, että sitten varsinaisessa kiihdytyksessä ei ollut kyllä mitään ongelmia. Mites juoksun kulku muuten meni teidän osalta? No kyllä se oikeinkin hyvin meni tuolta takarivistä, että siinä päästiin periaatteessa kolmanteen pariin ulos, mutta sitten kun siinä oli pitkä väli kuoleman paikka hevoseen, niin ajattelin tuossa etusuoralla, että päästään toiseen ulos ja ajoin siihen, että, mutta sitten sitä laukkasikin hevonen, että jäätiin johtavan rinnalle, mutta hyvin tämä siitäkin nyt tuli kyllä. Että. Puristi kyllä tosi varmasti ohi. Oliko tänään niistä viime kerran mutkuiluista mitään tietoa? No ei ollut, että kyllä se siinä kun hevosia lähellä, niin silloin menee hyvin, mutta pikkasen tietysti toi loppusuora aina mietityttää, että täytyy maaliin asti päästä, kun ketään ei ollut rinnalla. Oikein paljon onnea, sulla on upea hevonen. Kiitos paljon.